apua, täällä on liukasta. Tässäkin on ihan peijäät. Pääsin perille kaatumatta. Huomenta vaan, ollaan maanantai aamussa. Mä oon lähdössä töihin, kello on nyt 6:35 suurin piirtein. Mä oli vähän semmonen fiilis, että voi että kun vois jäädä vaan kotiin. Mut ei se auta, kuulkaa. Mä oon tälle viikolle sopinut 4 keikkavuoroa, niin täytyy ne nyt sitten tehdä. Huomenna on vapaa päivä. Ja aamulla taas aloitin, millä mä motivoin itteeni, niin on tosiaan nämä BookBeatin kirjat. Aloitin just aamulla Katri Syvärisen Sinun tarinasi voimakirjan. Mä kuuntelin viikonlopun aikana edellisen kirjan loppuun ja ihan itsekin hämmästelen, että millä vauhdilla, millä tahdilla, mutta tiedättekö, kun löytää niinku mielenkiintoisen kirjan plus toi kuuntelu, kun siinä on se nopeutuksen mahdollisuus, eli mä kuuntelen niin kuin mä oon puhunut, että en sillä ihan nopeimmalla, mutta sillä kuitenkin, että hän lukee niinku reippaaseen tahtiin, niin eihän tuossa mene kuin 2-3 tuntia, niin sä oot yhden kirjan kuunnellut ja sitten kun se sisältö on niin mielenkiintoinen, niin siihen niinku uppoutuu ja sit saattaa kerrallakin mennä sillä, että vaikka tunnin kuuntelee. Et se toimii nyt hyvänä motivaationa tähän arkeen, kun oikeasti tekisi mieli vaan jäädä kuvailemaan vlogia ja touhuu kaikkea niinku muuta, mikä inspiroisi. Ja siis toki muidenkin auttaminen inspiroi ja on mulla niinku tosi iso arvo, mutta jotenkin se hoitotyö vaan imee, niin sitten on niinku takki tyhjä, ettei meinaa niinku tulla vlogaamisestakaan mitään, eikä siis loppupäivä menee melkein niinku vaan palautumiseen. Ei se ole hyvä, ei semmonen mun mielestä niinku työn pitäisi olla. Mut nyt tarkkuuskin katoo jonnekin, niin mä lähden ajelemaan kohti työpaikkaa ja nähdään myöhemmin. Hei, ja aamuvuorosta selvitty. Kello on nyt vähän yli 2. Mun täytyy käydä vielä R:n kautta ennen kuin mä menen kotiin. Täytyy hakea kaupastakin maitoa. Ja Märälle mulla on tullut tosiaan postipaketti. Siellä taitaa olla mun piilolasi. Ja mut sit mä lähden kotiin päin. Vitsi, oli kunnon niinku maanantaipäivä. Siis ei sillä lailla mitään ihmeellistä, mutta heti kun ajoin töihin, niin huomasin, että tajusin tässä työpaikan lähellä, että unohdin työkengät. Ja ei se mitään, meni se päivä ilman työkenkiäkin. Niin, Luna, istu odottamaan. Istu. Mm. Odota siinä. Katsotaas, näytetään vähän niitä herkkuja. No nyt on herkkuannos. Ota. Hianos. Nyt tää on niin hyvää. Pitkästä aikaa näkkileipä. Otin, kun Jasmin otti tässä välipalaksi, niin sullekin maistuis. Tämä on paras näkkäri. Tyttöjen kanssa syötiin äsken. Nyt mä tulin pötköttelemään tähän sängylle. Ihan semmoinen olo, että nyt pitää päästä pitkälle. Mulla on siis ollut tosi pitkään semmoista nuhaa. Että kyllä mä laitan niin kuin nenäsuihketta, niin mä pystyn hengittämään ja saan nenän auki ja mulla on niin kuin muuten kipeä olo, mutta
niin en mä sitten ollut poissakaan, että töistä, mutta nyt on jotenkin ihan nuutunut. Tänään oli töissäkin pääkipeä. Ihan kunnon maanantai. Tosiaan työkengät unohtui. Sitten rupesi puolen päivän aikaa särkeä päätä. No, pikku lepoja kyllä sitten taas. Mä oon sitä taas menty. Taas 7 tuntia juostu. Täytetty toisten tarpeita. Ja sit mä tuun kotiin ja sit mä alan täällä niinku häärää heti ruokaa, koska itselläkin oli hirveen nälkä ja hirveen miettiminen, että kuka syö mitäkin ja mitä riittää kenellekin. Ja meillä on siis jääkaappi alkaa olla aika tyhjä, mikä on siis ihan hyvä. Mulla on huomenna vapaa päivä ja mä meinaan käydä ruokakaupassa. Samalla niin nyt sit kans mietin, että voi vitsi, yksi vapaa. Haluaisi niinku rentoutua. Sitten olisi kuitenkin 100 asiaa, mitä haluaisi tehdä. Tai mitä pitäisi tehdä. No, ehkä se siitä. Nyt levätään. On muuten aina väsyneenä, niin kaikki tuntuu niin kaaokselta. Mutta sitten kun on levännyt tai ottanut pikkutorkut, niin sitten ne asiat vähän niin kuin loksahtelee omille paikoilleen. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. I know, man, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way. Mä oon täällä taas ruoanlaitossa, keittiössä. Mulla on yksi kuulokin korvassa. Mä ajattelin samalla kuunnella BookBeatin kirjaa. Mulla on siis kesken tää Sinun tarinasi voima. Ja mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä makaronilaatikon. Ihan perus makaronilaatikon. Laitoin just veden. Ja sit mä paistan jauhelihan ja sekoitan ne. Ja sitten tuonne uuniin, niin siinä on sitten huomiseksi ruoka. Mulla on ollut tänään vähän erikoinen vapaa päivä. Mä jo eilen mietin, että mitä mä tekisin, että jäisikö mä kotiin, kun on niin kun yksi vapaa, vai menkö nauttimaan. Mä valitsin sen jälkimmäisen vaihtoehdon ja mä kävin tänä aamulla ihan itekseni uimassa ja teki niin hyvää ja tein vedestä vähän semmoista jumppaliikkeitä ja hartioita yläselkää avaavia liikkeitä ja siis teki niin hyvää ottaa ihan vaan omaa aikaa ja semmoista, mistä tulee itselle hyvä olo ja sitten olla ihan vaan omassa seurassa. Nyt sitten jaksaa loppuviikon. Mulla on siis kolme työvuoroa tässä nyt. Keskiviikko, torstai, perjantai. Et tällaista. Tää aamu alkoi sillä lailla, että alkoi ihan hyvin, ei siinä mitään. Vanhempi tytär soitti mulle ja meillä on siis nyt vähän, ei nyt ongelmia, mutta tuli tuolta meidän
Kansaneläkelaitokselta semmoinen jännä päätös koskien 17-vuotiaan tyttären koulumatkatukea, minkä hän siis sai aikaisemmalla päätöksellä täyden tuen. Ja nyt sit sitä tukea on vähennetty. Ja mä en niinku ymmärtänyt, että mitkä on ne perusteet, kun hänellä ei ole mikään muuttunut. Koulumatka on sama, hän joutuu ostamaan sen saman lipun, että tässä on pakko olla joku virhe. Mutta me tehtiin tos iltapäivällä sitten, kun tyttö tuli koulusta, niin tehtiin toi valitus päätöksestä. Eli kätevästi, kun siellä pystyy tehdä sähköisesti, eli siellä oma Kelassa, niin sinne täytettiin, kirjoitettiin perustelut ja vähän niin kuin kysymysmerkein, että mihin tämä perustuu. Ja toivotaan, että siihen tulee nyt oikaisu. Tai sitten voi olla, että jotain, mitä me ei niin kuin tajuttu. Että joku juttu on muuttunut. Mutta siis meidän näkökulmasta mikään ei ole muuttunut. Koulumatka on sama. Hän tarvii siinä sen ABC-lipun, mikä on se kalliimpi lippu. Eli kun hänen pitää mennä niin kuin toisen tavallaan kunnan niin kuin toisen kunnan kouluun, niin sanotusti, että mutta katsotaan, en ota siitä nyt enempää stressiä, enkä mä muutenkaan tommosista, että okei, no tuli ja sit selvitellään ja hoidetaan se niinku pois alta, eihän siinä auta, ei auta riehuminen, ei auta suuttuminen, ei auta niinku, totta kai vähän ihmetyksiä herättää ja kysymysmerkkejä ja vähän sillä tavalla niinku ärsyttää, että mitä, ja mutta tämmöstä on. Niin. Vaikutetaan niihin asioihin, mihin me pystytään vaikuttamaan, eiks vaan? Et turha jäädä niinku sitten murehtimaan liian pitkäksi ajaksi semmosesta asiasta, mihin me ei voida vaikuttaa. Mä en voi kirjoittaa sitä päätöstä uusiksi, eikä mun tyttökään, eikä ei se auta, että mä täällä nyt hermoilen ja pilaan tavallaan oman päiväni sillä. Mutta nyt ruoanlaiton pari. First I said that I love you and you ain't say that shit back. It's kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Once I give you my heart, you better keep that shit intact. Instead of assuming no words, girl, I'm just here stating facts. You want me to take you back, I want you to take me back. You want me to take you back, I want you to take me back. So tell me, is you gon' ride out when the chips fall? I seen too many people leave when it get hot. I'm tired of going back and forth when we pissed off. Most of my friends done went through it and they stood tall. See, they gon' try and tell you what they think is good for you. Whole time they was plotting, man, I wish they was for you. You gotta watch your back, your front, your side, they disloyal. I gotta watch my crown, cause from birth I've been royal. And that's from the soil. Yeah. Siellä on makaronilaatikko nyt paistumassa semmosen puolisen tuntia, 35 minuuttia. Mä tänään Prismasta, kun kävin ruokakaupassa, niin otin samalla tämmösiä Smart Storen. Mulla on näitä ennestäänkin. Mut ostin kaksi ajatuksella, että tähän laittaisin noi maustepussit ja vapauttaisin tuolta noi väliaikaiset boksit, mihin mä laitoin. Elikkä tämmösiä järjestelin. Tää on siis eväsrasia, niin sais tämän taas käyttöön. Se oli vaan väliaikainen ratkaisu, mutta mä siirrän noin nyt tämmöseen. Pysyy järjestyksessä ja mä luulen, että nyt nää mahtuu kaikki tähän muoviseen. In the bad times made it pivotal. All them feelings that you hold inside, it will hinder you, so let it go. What you didn't do and what they did for you. You just praying for a miracle, cause they've been
potential. Miten tää maustekaappi muuten aina räjähtää? Mä ajattelin, että mä laitan nyt nääkin tohon toiseen. Ja täältä on helppo sitten ottaa tää pois ja katsoa, että mitä siellä on takana. Pikkasen siistimmän näköinen nyt on järjestyksessä. Kaikki näkyvillä. Ihan superhyvää, vaikka itse sanonkin, mutta joskus oikeasti vaan tämmönen perustavallinen arkiruoka on just parasta. Mä syön. Mä luulen, että mä lähden käyttämään vielä lunaa lenkillä. Ja mä lopettelen tämän video tähän. Huomenna mulla on työpäivä. Katsotaan, kuvailenko mitään. Mutta jos en, niin en. Jos kuvaan, niin kuvaan. Mutta me nähdään joka tapauksessa seuraavalla videolla. Heippa! Night, way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame burn out for a while.